Hyvää päivää! Minä olen Jarskimo ja nyt aloitamme tämän kiihdytys 1.74 pelin pelaamisen. Mä oon Jarskimo. Näkyyköhän tää hiiri? Kai tää näkyy. Vaikeasta se. Mä aloitan. Oon aloittelija. Kun en oo pelannut tätä moneen vuoteen tyyliin. Eilen vähän testailin, että miten tää toimii. Mä oon aloittelija. Naurakaa vaan. Mä oon vittu tällä paska vittu kyrkö naama vittu paska. Joo. Mä oon 90 lukua ihan jees. Siinä tulee 2000 lukuista ja tulee uusia autoja silleen. Oikein muista. Aloita peli. Ladataan kiihdytyspelin asetuksia. Toivottavasti nää musat kuuluu. Kai nää kuuluu jotenkin. Mulla on, tää näkyy rahat. Siinä on 6000 markkaa. Sit täältä saa lainaa otettu, mut ei kannata ottaa kun muuten jää tappion puolesta. Tässä on viikkokuukausi. Kalenteri on autokauppa. Täällä on kaikkia autoja. Tää näkyy, että mikä auto on mikäkin. Juu. Äänestyksen voitti tietty Lada 1200 CU. Minkä takia tää on CU, vaikka tää on yleensä normaalisti L. En tii. 1800 markkaa. Olen varma. Tulee. Tekniikka. Ihan ekaustaa sen 2 litran kone. Ja 8 venttiilin kanssa. Aina voi ottaa automaattisen asennuksen sille. Voi peri. Ja voi hei. Hei, mä haluan asentaa. Niin. Hei. Mikä mun 1.2 litran kone hävisi? Just. Tällästä on, että välillä hävii joku. No, ei voi mitään. Osta. Vaihteisto ei riitä ihan sporttivaihteistoa. Getrakti ostaa sellainen. Kaasari. Ai. Tellertonit, no ei peri. Testaa tätä. Täällä on jotain haluks sponsori. Sponsori maksaa aina ralli alussa, jos joku jonkun verran. Neste on legendaarinen. Se maksaa meille 36,6 markkaa per ralli. Bensopimus. Toi bensopimus on ihan hyödyllinen, että saa ilmaista bensistä silleen. Pitkä matka ja varttimaili. No pitäis katsoa, onko säädet kohdalla. Joo. Tässä saa ilmanpainti säädettyä. Normaali on 2.3, mutta jos tää on tälleen täysyyden 3.3, niin se on pito on vähän parempi, mut renkaat pamahtaa helposti kuin tälleen, niin silloin ihan vitun paskat. Joo. Mä en nyt vielä säädä näitä. Tilaa varttimaili. Kiarrukseni perkeleesti ja vittu, mossa jää sinne, saatana. Satasen voitti. Oh, fuck yeah. Eli tässä jos ylöspäin nuolesta toi ottaa kierroksia, välilyönnissä lähtee. Ei siinä muuta tarvitse tehdä. Pitkät matkat mä voin näyttää, että tässä ei tarvitse kierroksia ottaa. Tässä pystyy kiilaa tämän toisen auton tälleen hienosti. Tää on joku kilometrin matka. Tässä pitkät matkat. Toi varttimaili on vaan tollaan pikapaska. Ei tuu mun ääni lähteä kun puhuu. Täytyy varaa juomissakin jossain vaiheessa, kun tän ekan osan tehnyt. Kyllä Lada kulkee! Oranssi Lada! Nappi silmä vielä perkele. Melkein sama kuin mulla, paitsi vähän eri värin. Bum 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 bum. Ja täällä on pitkä matka, 200. Sitten lue lehti. Huono keli taas haitan kiiskisoja. Viikolla taas vaivannut huono keli vähentää katsoja ja vaikuttaa kilpailuun. Mahtavaa, jos aurinkopaassa olisi lämmin. Joo, tässä on uutisia, jotain random uutisia. Myyntipaassa, että se kaikkea hyödyllistä osettu. Halvemmalla kuin normaalisti. Nissanin pikkuturpa. Ostetaan turpo. Se on halvempi kuin paljonko se olisi maksanut täällä.
Joo, satasen halvemmalla saa, niin... Sitten mä voin laittaa itekin lehteen myyntiin, että tässä olisi 230, jos mä myisin tän normaalisti jollekin varaosa paskalle. Mutta mä laitan lehteen myyntiin, sit saa 250. Sitten jossain vaiheessa tähän tulee, että joku on ostanut sun osan ja sille jotin kisojen jälkeen. Kyllä Lada kulkee. 2-litrainen kone perkele. Vittu, se olisi oikeesti aika raketti, 2-litran kone Ladas. Mun Ladas on perus vakiokone 1.2 ja se on ihan ok, et vähän tuhnu jos vertaa kuin nykyisiä autoja, mut sillä on mitään. Ja mun bensa loppu just tässä lopussa. Tankki täyteen 308 markkaa. Sponsori kustannut puolet bensahinnasta. Thank you! Hyvä neste. Aina mulla on neste, joo, ei ihme. Näitä koffia ei kannata ostaa, kun ei tässä kaljakaan saa tunne. Niin, kyllä kulkee. Fiat Uno jää vittu sinne, saatan. Ei vittu, älä ohita. Voi vittu. Saatan. Kattokaa, takarenkaan ilmanpaino lasken. Tää on normaali. Kestää vähän paremmin. Vitun oppeli kadetti, saatana, ihme letku. Tää on alus tällaista just, että väkisin voitetaan, että kun saa vähän virrettyä autoa paremmaksi, niin sitten sitä rupee onnistumaan. Ei tässä mitään. On tässä vikassa divisioonassa, ei voi tippua vaan tässä. Pysyy tässä divisioonassa, niin saa kannustusrahaa joku 500 markkaa, se oikein muistaa. Ei kierroksesta vittu lähetään vittu mossa jää taas. Kaksi idä ihmettä perkele sinne. Onkohan... Paljonkohan, onkohan toi tonni maksaa bensasopimus? Hei vittu, mä haluan bensakin kohta. Saatan, pitäis toi bensasopimus olla niin... Ne aina tankkaa automaattisesti ja niit vittu kumit pamahti varmaan. Joo. Tää jotain bukaet. Pelipukeita, että tää ei pamauta näitä renkaita kunnolla, että nää on vielä ehjät, mutta ei näin enää voi ajaa, eli nää on paskaks mennyt. Vitosen näistä saa laittaa lehteen. Kympin kyllä joku ne ostaa. Renkaat, ostaa kaikki halunnut elokuvarenkaat. 10 markkaa. Nää on paskat, mut ihan käyttikset. Ei maksa paljon mitään, niin ihan sama. Pysyy divisioonassa. Divisioonassasi. Kannustusrahaa 500 markkaa. Nyt seuraas bensasopimuksen, joo. Olet tekemässä bensasopimus paikallisen bensaseman kanssa. Sopimuksen mukaan bensasema tankkaa autosi joka kisaan ilmaisesti. Sopimus voi olla siihen asti, ettei tipaile divisioonasta. Sopimuksen hyväksymisessä maksaa sinne 1062 markkaa. Sinulle jää raaketien sopimuksen jälkeen 156 markkaa. Hyväksytään kyllä. Saanko mä sponsorille? Se mitä tehokkaampi auto sen isomman sponsorirahan saa. No mitä vittua? Saappi käynyt vittu pirittämässä saada. Siinä on se ketkun Datsuni saada. Viivalle jää saatan tällään paska. Mossakin jää sinne. Ei kukaan ostanut mun lehdestä näitä osia. Omat osat. Jaa. CD-soitin vahvasti ja bassa. Tonni. Nyt ei voi kyllä ostaa, kun ei ole rahaa niin paljon. Jos mä myyn jonkun näistä, niin menee paskaksi auto. Mulle kuuleri maksaa 500, en ole kuuleria vielä. Turpon kanssa on vähän pakko toi kuuleri olla, kun muuten ylikuumeen joku paska. Ja... Oh joo! Ylikuumeen joku paska ja sit menee kaikkiaan vituiksi. Leipoo turpo.
No nyt saa se japanilaisen pilluturpalaisen. Kuuleri, osta. Tiedätkö toi vakio imusarja ton kanssa? Neste maksaisi 10 enemmän. Ai ai ai. Perumisessa joutuu maksaa 100 sen. Ai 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 ai. Nyt on kisakireet täällä, perkele. Se 26 kilometriä tunnissa huippunopeus. Ui ui ui. Jumalauta. Jaa, kummit pamat. Mennään maaliin. Kumet räjähtivät. Kumet? What? Hyvät kirjoitusvirheet. Elokuvarenkaat. Elokuvarenkaat! Jaa, tää bugaa. Tässä pitäis lukee toi Jarskimo vaihtaa tekniikkaa. Joo, tää bugaa jotain. Tässä lukee Jarskimo vaihtaa tekniikkaa. Tallennus liikkuu huijat siitä, että Jarskimo olisi vaihtamassa tekniikkaa tehokkaampaa. Muut sai kuitenkin kertoa, että ei ole syytä puoleen pelätä, että olisi, että Jarskimo olisi ylivoimainen tällä kaudella. Sille mun omalta, kun mä kokeilin, mikä mun nimi oli Jarkko, niin silti se toi, mutta tälleen Jarskimo lähti ja toi. En tiiä, ihme juttu. Ei se niin maailmaa mullistavaa, jos ei lähes näe omaa nimeä. Kukee kovaa, mutta... Siis, mitä helvettiä? Mulla meni vähemmän aikaa kuin ennen, mut mun huippunopeus on vaan 81 kilometriä tunnissa. En tiiä. Ai ai ai. Hyvä, ettei oo pamahtanut. Nää pitää aina säätää, muuten nää pamahtaa ja menee paskaksi. Kyllä kulkee! Varaa elokuvarenkaan, niin perkein pysyy divisioon. Kannustrohaa pissamark. En mä vielä noussu. Hyvä, että noukkaa, kun... Antaa tänne olla tälleen nousee, niin sit pystyy silleen... Mitäköhän vittua mä selitän? Superlyhyt perä. 500. Olla 600 rahaa. Turponimusali. Kyllä. HP9. Hei, mä voisin tallentaa nyt. Jarskimo. Tallentilanne. Tää pitää aina muistaa tallentaa välillä. Säädöt. Jaha. Tää olisi niinku nyt vähemmän kuin tosta. What? Endi. Niin, kyllä kulkee! Tuu Renaultti jää sinne vittu. Aha. Niin, varmaan niin. Hyvin kulkee. Voisi kohta vähän pitkää matkaa vetää taas. Pitkäs matka se ei auto mene niin helposti paskaksi tässä varttimailissa, kun tässä rääkätä autoa niin pitusti, niin ei oikein laittuisi pitkään. Nyt kumit räjähti taas. Saatana. Lehteen myyntiin vitosella. Pitkä matka. Tässä ei kuulu auton ääniin silleen, miten tossa varttimailissa. Siin kuuluu aina silleen, että... Vriit, vriit, vriit. Se pitää sanoa, että tässä on ihan vitun kuvat musat. Tää on niin legendaarinen peli. Suosittelen lataamaan Siili Softwaren sivuilta. Kiihdytys 1.74. Kaikkein uusi versio. Vuodelta 2002.
Eli 10 vuotta vanha. Huhhuh. 10 vuotta ja huhhuh. Niin kauan aika. Huippuna pelasi 139 sekkaa. 139 sekkaa, what? Siitä piti sanoa 139 kilometriä tunnissa. Vittu. Taas jotain lataa. Voittaja Jarsk, kun mä kyllä otin varas lähemmin. No ei voi mitään. Yksi ihminen tehnyt tän, niin tosi pikkuvirheitä voi olla väliä, mutta ei mitään mullistavia. On tää muuten ihan loistava peli pikkuvirheistä huolimatta. Pikku bukeja, niin bukeja tosi turhuksi. Mä ajattelin, että mä teen näistä jaksoista joku 20 minuuttia pitkiä tyyliä. Ettei nää oo mitään 200 gigasia, kun mä heitän YouTubeen. No ei. Ei yhä 200. Kyllä ne saa pienennettykin, mutta pitää kattoa. 20 minuuttia voisi olla sopiva, mitä jaksaa ihmisetkin kattoa kerralla ehkä. Työstö. Tää työstöstä saa tehty kaikkea jännää tälle moottorille, vaikka moottorin tasapainotusta lukee. Alakerran kevennys ja tasapainotus parantaa moottorin suorituskykyä. Nää jotkut lisää hevosmoimia parantaa moottorin kestävyyttä, tai jotkut voi olla silleen hajoittaa moottori vittu paskaksi. Asian takomaan. Teetä lukkoperä. Lukkoperä. Nyt kun kiihyttää, niin se kiihyttää molemmilla renkailla yhtä aikaa. Kun lukkoperä niin kuin molemmilla renkailla yhtä aikaa sille normaaliset takavetoset, jos lähtee kiihyttämään, niin kuin vaikka lumeella lähtee, niin toinen rengas vaan vetää ja toinen ei vedä niin kovaa. If you know what I mean. Ainakin ladassa se menee silleen. Tää lukkoperä pyörittää molempi yhtä aikaa, niin vittu tää on enemmän pitoa, niin suoraan nyrkki perseeseen tyyli. Tää on hyvä pitkä, kun voi tälle kiilojen eteen ja sit voi trollata vaan trollolololololol. Tallennan tän ja tallennat tilanne. Tilannet onnistuneesti. Tässä on ensimmäinen jakso ja kiitoksia katsomisesta. Jatkakaa katsomista. Meidät kaiken, kyllä.